Moikka! Mä oon Photography by AV.netin bloggaaja Minttu. Ja tää on mun videopäiväkirja. Tervetuloa mukaan! Käydään tallilla, käydään töissä ja tehdään paljon muita hommia. Vappupäivä. Elikkä jo vielä sattaa. En jaksa lähteä vielä tallille. Käyn vasta illemmalla, niin nyt pyöritän noita kuvahommia tuossa koneella ja yritän kirjoittaa blogia pitkästä aikaa. Viimeksi olen kirjoittanut sitä viikonloppuna. Ja no, tässä tietokoneella aika perussettiä. Mä kävin maanantaina kuvaamassa seuraestekilpailut, tai ykköstaso, mikä se nyt nykyään onkaan. Tuossa Lapinlahdella, Nerkoolla, noin tämmöiset pikkukisat, muutama 10 osallistujaa ehkä oli. Ja nyt mä käyn nämä kuvat läpi, että mitkä mä säilytän ja mitkä mä en säilytä. Et esimerkiksi tässä niin kun, tää kuva on mun mielestä parempi kuin tämä. Tausta on rauhallisempi eikä ole häiritsevää nauhaa tuolla hevosen takana. Nyt tosta vaan delete. Tälleen tää tästä lähtee menemään. Näitä kuvia on 377. Mä käyn nämä kaikki läpi ja säilytän ne mitä säilytän. Sen jälkeen kun kuvat on nimetty, mä tuon ne Lightroomiin ja rupean editoimaan niitä nettiversioiksi. Ja mulla on tuolla esiasetuksia tuolla rivissä, mitä mä oon nimennyt niitä. Niin mä yritän aina niistä löytää jonkun sopivan ja hyvin nopeilla hienosäädöillä saada sitten kuvan aikaiseksi. Toivottavasti tässä ei mene mulla koko päivää, kun mulla olisi vielä kaikkea muutakin tekemättömää hommaa. Sain nuo kuvat käsiteltyä, eli nyt mä sitten vaan exporttaan ne kansioon, josta mä lataan ne sitten tonne mun nettisivuille. Tadaa, nyt ne ovat siellä. Kaikki kuvat tulivat sinne esille ja sillä aikaa värkkäilin koodia, kun nuo kuvat latautu, niin nyt tää on tässä kohtaa galleriassa. Ja tuohon tulee sitten joku seuraava tapahtuma, minkä kuvaan. Mutta se oli näin aamun hommia. Seuraavaksi voisi ruveta vähän blokkaamaan pitkästä aikaa. Sainkin kirjoitettua jotain blogiin. Uusin postaus menee otsikolla Sateinen startti. Todella omaperäinen. Siis niinku high five. Nyt meni hyvin. Hyvin köykäinen teksti omasta mielestäni. En saanut oikein mitään aikaan, eikä oikein ole ollut kiinnostustakaan kirjoittaa niin kuin ihan parina viime päivänä, kun on ollut niin kiirettä. Niin nyt vaan oli lähinnä silleen, että mä oon hengissä tyyppinen. Mutta sitten kun yritin vaan tehdä vähän paremman siitä, niin sit tuli vaan semmoinen sekametelisoppa. Mutta okei, no nämä kuvat pelastaa. Ja no, se on nyt on siinä ajastettuna, kun jo julkaistuna. Yleensä ajastan, nyt julkaisin heti. Sitten mulla on jotain kommentteja, mihin mä en ole vastannut. Mulla on vähän se huono tapa, että mä aina saan kommentin. Ja kun mulla ei ole hyväksyntää päällä, niin mä en välttämättä edes niin kuin kerkeä lukea sitä, jos mä oon vaikka töissä. Niin sit se vastaaminenkin aina vähän unohtuu. Niin nyt jos mä vastailisin näihin kommentteihin ja sit keksisin taas jotain lisää tähän päivään. Pitää ruveta ehkä siivoamaan. Musta tuntuu. Tadaa! Huoneeni. Että häätö koittaa, jos en ala pikkuhiljaa tässä tavaroita järjestelemään paikoilleen. Täytynee järjestellä ne mahdollisimman nopeasti ja imuroida ja pyyhkiä pölyt. Huoneen siivous jää vähän kesken. Täytyy lähteä rientämään. Tuli kutsu vanhalta työkaverilta, että nyt juodaan kahvit. Että on vissiin vähän sen verran painavampaa asiaa, niin täytyy lähteä katsomaan, mitä sillä on mielessä. Sitten lähdetään tallille. Oli ikonasta nähdä vanhasta työpaikasta. Tää ei se mulle on vanha, mutta hänelle se on vanha. Olevaa työkamua. Good times, old times. On ollut ikävä häntä aina työssä. Mut mukavaa, että voidaan silti aina nähdä. Kello on 4 ja nyt olisi aika antaa Outukselle päivän liikuntapaketti. Tallilla taas. Ketään muita ei näy. Talli. Illat kotirauha.
Otan äskeisen takaisin. On täällä onneksi muita. Mä vaan luulin, että kun osa tosta isosta porukasta oli tuolla yläpellolla, että ne muutkin olisi, kun mä en oo nähnyt. Niin. Mennäänkö Outus vähän reeniin? Ootpas sinä likainen. Ootpas sinä likainen. Noniin, sit mentiin. Tule. Noniin. Noniin. Ja näin me mennään pienessä karavaanissa. Aina sinä sitä minun selkää tykit. Olepa vierelle. Toiset ehkä tykkää tästä, että hevonen... Niin just sinäkin just näin. Elikkä hevonen niinku kävelee selän takana niin, ja hamuilee ihmistä, niin se on 1-2 yllättäen, kun se on tuossa hupparissa kiinni. Ei onneksi Outus oo ikään hampaalla ottanut, mutta se tarpeeksi ärsyttävää on, että se ottaa tolleen huulellakin. Nyt ollaan jo tallissa takaisin. Kävin vähän, kuten varmaan äsken huomasitte, että vähän gramaaneja viritin. Niin käytiin ensin vähän tossa. Käytiin tosiaan ensin tossa kentällä niiden gramaanien kanssa sillä tavalla, että hevosessa ei ollut enää ihan ylenpalttista energiaa. Olin siinä mielessä aika oikeassa, että se oli tosi nuulea ja aika väsyneen oloinen. Se oli eilen ensimmäistä kertaa yötä ulkona. Ja tuolla on kuitenkin semmonen 22 astetta lämmintä. Niin se voi olla ihan tuosta lämpötilasta olevaa nuuleutta. Ja oikeastaan ne gramaanit laittoin sillä sit päähän, että hei, annatko ne kuule? Kiitos. Et voidaan käydä maastossa turvallisin mielin. Mä oon viime kesän ja syksyn ja alkutalven maastoilin Olympialla, mutta se alkoi vaikuttaa siltä yhdessä vaiheessa, että se Olympia ei ole enää hyvä. Nyt ollaan sit aina semmonen 3 kertaa viikossa käyty loppukäynnit kävelemässä tuolla gramaanien kanssa tuossa tiellä. Annetaanpas Oudelle vähän milossia. Varastoon. Hyi hitto, mikä hanska toskilleen. Jaha. Täs täällä ui heinää. Heinää ui siellä. Kunnon tätä ja noin sinne pohjalle. Pandoran boksi. Näytän elektrolyyttisi. Tää on siis mun kaappi. Täällä on kaikkea. Myöskin sitä elektrolyyttiä tuossa, joo. No niin, siinähän on ihan sopivasti, jos tää... En kehtäis märillä sormilla tuonne, kun tää paakkuuntuu niin herkästi. 1 ja 2. Siis nyt vasta hiipi orastavasti mieleen, että eihän Outus ole saanut 2 päivään väkirehuja, kun se on ollut laitumella. Tuosta sen kyllä huitoo lattialle. Pakko laittaa se karsinaan hetkeksi. Outuksen laidun siirtyi vielä kauemmas. Nythän se oli periaatteessa tallin pihassa, niin mennään yläpellolle laiduntamaan. Elikkä laitumelle kävelee semmosen muutaman minuutin. Se voi olla ihan hyvä, niin Outus oppii kävelemään tätäkin reittiä, kun tästä yleensä mennään maastoon. Ja tossa on tommonen soliseva koski, minkä yli pitää mennä, niin Outusta pelottaa kauheasti aina. Koski lähenee. Pois selän takkaa ja hyppää. Tulepa rinnalle. Hyvä! Siellä ne sun kavut jo on. Peto on irroitettu.
No niin, siinä on varmaan sähkö. No niin, löytyy hyvä uusi mökki. Ilman kattoa, aidat vain. Kooskamera nyt tulisi kyllä aikana nappikuvia. Niin fiksu Ruuna, kun keskityt syömiseen. Päivän selfie check. Niin, älä karkaa. Älä karkaa selfiestä. Niin. Hyvä Ruuna. Niin, nyt se on jättäis tänne. Taas mennään tallilta kohti mökkiä hommiin. Sitten pitää aina vähän katsoa, ettei peruuta noihin autoihin. Ja menoks. Mökillä taas. Ja ruohonleikkuu jatkuu tänäänkin. Seuraava homma ruohonleikkuun jälkeen on haravoida havuja, tarvitaan neulasia ja risuja kasaan. Final little home before sunset. Tai minä en osaa englantia. Sanoin vaan äidille, että nyt on kuullut mentävä, että nyt on pakko päästä kotiin vähistä ennen kuin kello on 1 000 000. Kello on nyt 7:20 ja aion olla kotona katsomassa lempisarjani Simpsonit ensimmäistä kertaa 2 viikkoon. Nyt on kiire niin päästä kahtomaan se. Hyvää huomenta Kontulasta. Minä olen Anniina, kirjoitan Ruuhkavuosiratsasta ja blogia. Työskentelen Helsingissä ja nyt on tullut tässä heti aamusta töihin. Istun vielä autossa Helsingissä, sataa Espoosta, ajanut yli puoli tuntia suurin piirtein tänne töihin. Tämä on ehkä se aika, missä kaikki blogitekstit syntyy, kun istuu pitkiä aikoja itekseen autossa, kuuntelee radiota tai on muuten tässä vaan. Tästä alkaa työpäivä helsinkiläisessä lukiossa opinto-ohjaajana. Tänään vastaanotetaan ylioppilaskirjoituksiin ilmoittautumisia, joten täällä käy aikamoinen trafiikki koko päivän. Tietysti ihana nähdä, kun ihmiset on jännittyneitä, kun ne menee ensimmäistä kertaa syksyn kirjoituksiin sitten. Mutta muuten aika lailla tämmöistä paperihommaa, mitä Opon työ on tässä vaiheessa vuotta sitten sen lisäksi, että tietysti tavataan oppilaita ja suunnitellaan ylioppilasjuhlia ja onnitellaan tuoreita ylioppilaita ja muuta, mutta ennen kesälomien alkamista niin tässä saa aika paljon kaikennäköistä paperia vääntää ja koneella istua ehkä enemmän kuin jutella ja tehdä sitä ihan ydintyötä, mikä tässä hommassa on se kaikista mukavin homma, eli jutellaan ihmisten kanssa ja niin kuin aina välillä sanon, että kuunnellaan ihmisten unelmia ja haaveita ja toiveita ja muuta semmoista, että mitä ne tulevaisuudestaan ajattelee. Tykkään työstäni, olen ehdottomasti oikeassa työssä, vaikka alkuperäinen koulutus on uskonnon opettaja, mutta sitä on sitten edessä 2 viikon päästä, kun lähden pitämään ratsastusriparia alavuuden. Blokkaaminen on oikeastaan jatkoa silleen, että alun perin minusta piti tulla toimittaja, siis lukioaikana. Ja teinkin aika paljon toimittajan juttuja, koska kävin 10. ja sain olla Etelä-Saimaan Sanomalehdessä toimitusharjoittelijana ja avustajana. Sitten tuli kirjoitettua paljon ja äikkä oli varmaan se ainoa vahva aine, mikä ikinä koulussa oli. Ja sitten juttuja sai tehdä koko lukioajan ja asuin itekseni, niin siitä sai sit myös rahaa silloin. Ja tietysti se ihanuus, että pääsi kaikille keikoille, mitä kotikaupungissani Lappeenrannassa silloin järjestettiin, niin teki bändijuttuja ja haastatteluja, niin sitten pääsi keikoille. Se oli tietysti tosi hieno juttu, mutta se on jotenkin niin kuin nähty siinä vaiheessa sitten, tai ainakin koin 19-vuotiaana, että olen nähnyt tämän koko toimittajamaailman. Ja sitten en ikinä lähtenyt lukemaan journalistiikkaa tai mitään muutakaan semmoista, että sitten hain, se jotenkin oli ajatuksissa vaan, että opettaja musta tulee. Ja sitten hain teologisen. Ja opiskelin teologiaa. Ja
koska olin ilman niin kuin hevosharrastusta oikeastaan niin kaikki vuodet siitä, kun olin 13-vuotiaana lopettanut hevostelut siihen, kun en saanut omaa hevosta ja sitten päätin olla ilman hevosia ja sitten aloitin ratsastuksen uudestaan, kun valmistuin yliopistolta. Ja sitten niin rupesin taas hevostelemaan, niin sitten se kirjoittaminen ja hevosista kirjoittaminen tuli siihen aika oleellisesti mukaan. Nyt on ollut tietysti kiva, että on saanut tehdä myös toimittajan töitä ja kirjoittaa koko ajan, että se on aina ollut lähellä sydäntä. Mutta tavallaan tässä työssä kyllä sit yhdistyy kaikki nämä sellaiset puolet, mitä niin kuin haluaakin, että työssä on, että saa olla ihmisten kanssa ja sitten saa tehdä monenlaisia juttuja. Ja vanhan vitsin mukaan ihmiset ryhtyy opettajiksi, koska on 3 hyvää syytä, kesä, heinä ja elokuu, niin kyllä se nyt aika hyvin pitää paikkansa. Tämä työ antaa aika paljon mahdollisuuksia siihen, että pystyy myös harrastamaan sitä, mitä haluaa. Eli hevosia. Koska aika useasti se kaikki muu aika, mitä en ole töissä, niin joko on perheen kanssa kotona tai sitten tallilla. 3 päivää YÖ-kirjoitusilmoittautumisten vastaanottamista takana. Tällainen pinkka papereita. Näitä kattoissa niin miettii sitä välillä, että kun jotkut ohjeet menee kovasti ohi oppilailta ja osa ei jaksa lukea niitä ohjeita. Ja sitten aina kysyy tietysti, että mitä pitää tehdä tälle ja tälle asialle ja mihin pitää ilmoittautua ja muuta tämmöistä. Niin sitä aina miettii, että se on aina se ikuisuusongelma. Itsekin hevosen selässä yrittää ajatella, että tehdä jotain ja sitten siellä on valmentaja, joka yrittää sanoa, että kuule teet näin ja näin ja näin. Ja se valmentaja tietää ihan hyvin, mitä se on tarkoittamassa ja mitä sen pitäisi, tai mitä mun pitäisi siinä tehdä, mutta minä en tajua. Tätä mä yritän aina pitää mielessä, kun oppilaat niin kun näyttää olevan niin, että ne ei tajua jotain asiaa, mikä tuntuu ihan itsestäänselvyydeltä. Työn tekeminen on toki mukavaa, mutta mikä ei ole niin mukavaa kuin lähteä töistä pois. Kello on nyt sen verran, että on iltapäivä, koulu on hiljentynyt ja no, nyt on koeviikko, ei täällä nyt mitään muutakaan tapahdu tähän aikaan päivästä, eli hiljasta on. Ja nyt on aika lähteä kotiin. Eessä olisi Kuopuksen päiväkodin juhlat, eli pienten lasten laulua ja muuta semmoista tiedossa. Mun kaveri, jolla on 4 lasta ja joka on 4 lasta ja heillä on hevonen. Ja tietysti lapset on jo aikuisempia ja näin, mutta hän sanoi, että mies on yksityisyrittäjä, että hän on asunut niin kuin joitain vuosia elämästään autossa. Ja musta tuntuu useasti, no ei nyt asu täällä autossa, mutta kyllä täällä niinku aamukahvit juua ja kaikki mahdollinen tehdään. Täällä on yksi semmoinen iso varasto tää meidän auto. Koska mä ajan ihan hirveästi päiväaikana. Mulla on 40 kilometriä työmatkaa ja sitten siihen tulee vielä kiertoreitit aamulla päiväkodin ja miehen duunipaikan ja tämmöisen välillä, koska siis meillä ei ole kuin yksi auto. Monilla täällä näillä leveysasteilla on useampi auto, mutta meillä ei ole kuin tää yksi. Ei ollut vielä tarvetta hankkia toista, mutta jos yhtään asuttaisiin vähän silleen toisella tavalla hankalammin, niin sitten varmaan niin tarttisi. Mutta sitten se on taas semmoinen rahaerä, että sit jos meillä olisi se toinen auto, niin sitten meillä olisi ainakaan varaa, tai siis niin kaikki ne vakuutuksineen, niin siitä maksat sit kuukaudessa niin paljon, että se on melkein se raju valinta, että niin pärjätäänkö yhdellä autolla ja sitten on niin kuin minulla varaa hevoseen vai pitääkö olla 2 autoa ja sitten ei ole varaa niin kuin minkäänlaiseen hevosteluun. No nythän meillä ei toki ole sitä omaa hevosta tällä hetkellä, että se ei niin kuin sinällään siitä muutu. Mutta tällä hetkellä on nyt sit tässä, odottelen miestä töistä ja hän on luvannut tulla tähän alas. Ehittiin ajoissa, yksi mies houkuteltu kyytiin. Mitä me laitetaan ruuaksi? Onks meillä mitään siellä? Onks meillä oikeasti jotain? Hei oikeesti, jos sä pyöräilet, niin sä käytät kypärää. Hei, kypärä päähän. Hei, pyörä otetaan pois, jos sinulla ei ole kypärää päässä. Kiitti polkemisesta. Suorastaan tämmönen kokeilevan keittiön päivä. Tässä on nyt siis kikherneitä ja aurinkokuivattua tomaattia, halloumia, ruohosipulia, makaronia. Ja sitten minä vielä poltan sopivasti tähän.
No niin, nyt sitten vihdoin viimein tallille. Tuu. Sä oot onnistunut itsesi mutaatioimaan. No niin. Tunnin jälkeen loppukävelyitä äskettäin tehty. Hyvin railakkaat laukka kolmekaariset kiemuraurat. Toiseen suuntaan hieno kuin mikä. Toiseen suuntaan herra herkkä macho otti ja veti kyllä kaikki mahdolliset repertuaarit käyttöön, mitä pystyi tekemään. Siitä se lähtee. Ei kannattaisi yrittää vastalaukkaa keskilaukassa tai jossain lisätyssä laukassa.